Iideni ihme. Hyvää viikonloppua. Mä heitän teille muutamat riimit tähän viikonloppuun. Ja mä rukoilen, että ne koskettais sua. Ne antais suuntaa sun elämään. Ne antais niinku rohkeutta jatkaa tällä tiellä. Vaikka sä olisit missä. Jumala sut näkee, sun tilanteen, sun sydämeen. Mä haluun räpätä teille pikkasen tiestä, jolla mä ite kuljen. Mä uskon, että tie on jokaiselle, sulle ja sulle. Vaikka moni sanoo, että tää tie on vaan niille, harvoille, valituille. Ei se niin oo. Ei todellakaan. Saan olla pelkääjän paikalla, kun sä oot ohjaamassa. Mut ei tarvitse mun pelätä, vaikka auto olis selällään. Turvallisesti tiellä, ja vaikka sattuiskin, niin tiedän, et sä oot yhä siellä. Voin maisemia ihailla, kun sä oot kuskina. Saatana takakontissa huutamassa valheita, joita en enää usko, kun totuus vaan on. Ja tajusin, et mustkin on. Ihan mihin vaan, kun Jumala on mun kaa. Oppi vaihtu onneksi. Näytä suuntaa, ohjaa tiellä. Oot mun navi päällä ja sun ääni ei oo ärsyttävä. Vaik sanotkin, et käännös on tehtävä. Synnit pois pestävä, niin silloin oikealla tiellä. Välillä harhan ajoin, mä sanoin teen tän omin tavoin ja niin teinkin. Ja otin ohjat omin käsiin, kutosta silmään ja humalassa ojaan. Sieltä korjaamon kautta sä tulit auttaa. Sä aloit ohjaa, sä sait kiinni must vaikken tietänyt mitään sust. Nyt tiedän sä oot siellä ja jatkan tällä tiellä. Kapea tie mikä elämään vie. Tää on muuten makee tie, täynnä ihmeitä viel. Mut kerron teille mikä on suurin ihme tiellä. Se on et Jumala on pienen ihmisen tiellä. Ihmisen elämässä, ei kaukana vaan lähellä. Sä asut mun sydämessä. Sun hiljaisinkin kuiskauksen metelin tieltä hiljentää. Ongelmat pienentää, kun mä sun silmillä saan nähdä. Ne ongelmat, ne ei oo suuria, vaik kun sä oot munkaa. Jumala, kaikki valtias, siunaa jokaista katselijaa. Pyhän hengen läsnäololla. Check it out. Vaikken on vielä perillä, niin jatkan yhä tiellä. Tää ei oo pikamatka vaan Road 66. Mut jumalallinen ei Highway to Hell. Ja kerro miksi, ralli englannilla sulle siksi. Lainit tulee täältä sydämestä, nää riimit latelen sulle. En jää matelee, nää riimit satelee. Jumala ne antaa mulle. Tiedätkö mitä, tsekkaa tää tie. Jos oot far away from home, älä jatka valtatiel. Se ei perille vie. Kapea tie, jolle hän johdattaa, jolle hän kutsuu sua kulkemaan. Mutta on myös makee tie, täynnä ihmeitä vielä. Voi olla, että kuuntelet tätä, et mitä ihmettä toi jäbä oikein heittää tuolla. Mut tiedätkö mitä? Mä tiedän, Jumala tulee koskettaa. Jumala tulee pelastamaan. Jumala tulee vapauttamaan. Jumala tekee ihmeitä. Okei.